joulu ja valkeus sieltä tulee. Toivotan teidät kaikki tervetulleeksi. Ja aluksi meille pitää tervehdyspuheen Imatran seurakunnan pastori Leena Haakana. Ja sen jälkeen annan lisää informaatiota teille. No niin, oikein lämmin joulutervehdys teille kaikille myöskin minun puolestani. Ja tosiaan Imatran seurakunnan uutena diakoniapappina sai sitten kunnia tulla pitämään tämän Vuoksenniskan jouluavauksen joulutervehdys. Ja tästähän se joulu sitten alkaa ja näin se alkaa sitten myöskin tuolla kirkoissa. Kukahan teistä muuten tietää, mikä sunnuntai on ensi sunnuntai? Niin, täällä jo sanotaan, että sehän on ensimmäinen adventti ja siitä sitten ihan virallisesti alkaa joulun odotus. Mutta itse ajattelen, että Helikin sanoi, että tänään täällä on tämmöinen harmaa päivä. Että eikö se ole aika ihmeellistä, että me ollaan saatu tämä joulun aika juuri tähän vuoden aikaan, kun meillä on kaikista pimeintä ja ikävintä ja vähän rumaakin voisi sanoa täällä meidän luonnossa ja meidän kaduilla. Ajattelen, että siinä on ihan erityinen taivaan isän johdatus, että joulun aikaa saatu tänne Pohjolaankin keskelle tätä pimeintä ja synkintä aikaa. Minua itseäni aina puhuttelee joka vuosi jouluaamuna, kun luetaan kirkossa Jumalan palveluksessa Jesajan kirjan profeetia. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden, jotka asuvat kuoleman varjon maassa, niille loistaa valkeus. Tuo ennustus annettiin jo monta sataa vuotta ennen Jeesuksen Kristuksen syntymää, mutta kristittynä me ajatellaan, että se toteutui silloin, kun Jeesus syntyi sinne Betlehemin pieneen talliin. Ja Jeesus myöskin itsestään sanoi, että minä olen maailman valo. Se, joka seuraa minua, ei kulje pimeässä, vaan hänellä on elämän valo. Ja tätähän me silloin jouluna juhlimme Jeesuksen Kristuksen syntymää. Ja tästä valosta sitten kertovat nämä myöskin meidän monenlaiset jouluvalot ja monet joulukoristeet. Silloin kun me sytytämme vaikka joulukynttilöitä ikkunalle, niin me voidaan ajatella tätä Raamatun kohtaa. Jeesus on maailman valo. Tai kun me ripustetaan joulutähti omaa ikkunamme, niin silloin sekin heijastaa sitä Betlehemin tähteä tai se kertoo siitä. Näin meidän monilla kristillisillä perinteillä ja tavoilla ja koristeilla, niillä on kristillinen tausta ja selitys. Sinänsä mielenkiintoista, että kohta kun katsotaan tuota varmasti jännittävää tulisouta, niin tulikin on myöskin yksi raamatullinen elementti. Sehän on Raamatussa Pyhän Hengen vertauskuva. No minä arvaan, että tänä iltana teistä on moni tullut tänne jo vähän suunnittelemaan joululahjoja ja varmaan ehkä ajatus, että voisi jotakin jo hankkia. Ja näinhän me tiedetään, että jouluun liittyy paljon erilaista valmistelua ja touhua ja niin se pitääkin. Ja varsinkin lapsiperheissä niin siihen liittyy juuri tämä oma säpinä ja vipinä ja se on mukavaa, kun odotetaan joulua. Mutta pappina haluan muistuttaa kuitenkin, että sen säpinä ja vipinän keskellä ei unohdettaisi sitä kristillistä sanomaa. Ei unohdettaisi hiljentyä jouluevankeliumin äärelle ja mennä vaikka kirkkoon laulamaan kauneimpia joululauluja tai lähteä silloin aattona hartauteen tai jouluaamon kirkkoon. Niistä kaikista syntyy sitten se joulun todellinen ilo ja lepo ja rauha. Meille kaikille on syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra. Oikein haluan toivottaa teille sydämellisesti oikein hyvää ja lämmintä ja mukavaa ja siunattua adventin aikaa ja myöskin tulevaa joulujuhlaa. Kiitos.